Tänään asennamme esittelyveneeseen venemessuille veneelektroniikkaa ja meillä on työn alla 540 Silverhawk, mihin olemme valinneet Lovransen mallistosta lippulaivaversion Gen 3 7-tuumaisena. Se on tällaiseen venekokoluokkaan erittäin sopivan kokoinen laite ja kompakti asentaa. Alright, kurkataan mitäs meiltä laatikosta löytyy. Ensimmäisenä täällä tulee tietysti tämä itse laite. Sen lisäksi täältä löytyy asennusjalka, virtajohto, valmis sulakerasia, suomenkieliset käyttöohjeet. Tässä Lovransen kolmannen sukupolven Gen 3 laitteessa ei tule mukana paketissa kaiunanturia, vaan anturi valitaan erikseen. Ja Lovranselta löytyy kolme erilaista anturia, normaali 2D-anturi, sitten on viistokaikuanturi ja sitten on downscan imaging anturi. Tähän veneeseen valittiin tämä downscan imaging anturi hyvän erottelukyvyn vuoksi. Nykyään monessa alumiiniveneessä on tehtaalla valmiiksi asennettu tämmöinen kisko ja niihin löytyy tehdasasenteisena valmiiksi tämmöinen kaiunanturin teline. Tämä kaiunanturin teline on tehtaalla asennettu sellaiseen kohtaan, että ei ole nousulistoja aiheuttamassa pyörteitä kaiunanturin alle ja häiritsemässä kaikukuvaa. Laitteen sijoittelun kanssa kannattaa käyttää pieni hetki aikaa. Kaikissa veneissä pulpetit on vähän erilaisia ja laitteelle on hyvä löytää selkeä paikka. Siihen tarvii päästä hyvin käsiksi. Sen ei saa olla muiden laitteiden ja hallintalaitteiden tiellä. Ja on hyvä, että pulpettiin jää tilaa myös muille tavaroille, muun muassa kalamiehen juomalle. Ennen kuin ruvetaan isommin porailemaan reikiä, kannattaa veneessä tutkia paikat, mistä saadaan kaapeliläpiviennit vedettyä. Tässä veneessä löytyy valmiit asennusputket kaiunanturin johtoa varten ja täällä on hyvät vetonarut valmiina, millä voidaan vetää kaiunanturin kaapeli pulpetin alle. Tällaisella Lovransen yhdistelmälaitteella voidaan ohjata myös motorguidin keulasähkömoottoria. Tässä veneessä on käytetty laadukkaita kutisteliittimiä, mitkä puristuksen jälkeen lämmitetään. Tällaiseen veneeseen on ilo asentaa elektroniikkaa, kun on kaikki tehty laadukkaasti. Anturin asennuksessa on hyvä huomioida kulma ja korkeus. Jotta anturi tulee riittävän alas, mutta ei kuitenkaan liian ylös, ja että se on suorassa veneen pohjaan linjaan nähden eikä kallellaan. No niin, nyt ollaan saatu virrat päälle laitteeseen ja hyvähän tässä Lovransen HDS7 Gen 3 on se, että täällä on tämmösiä esiasetettuja valikkoja, mistä voidaan valita erilaisia toimintoja. Mutta ehkä ennen kaikkea tärkeintä on se, että tänne voi jokainen käyttäjä muokata oman tarpeen mukaan
käyttövalikon mieleisekseen. Miksi elektroniikkaa veneeseen? Nykyelektroniikka tuo turvallisuutta navigointiin ja tehokkuutta kalastukseen.